No niin. No. Mehän lähdetään taas tässä pikapokeria koittamaan. Ei muuta kuin mennään vaan. Suoraan heti aluksi. No melkein tulee. Olisi ollut ihan mukava aloitus. Väri olisi. Väri! No niin, siitä niin. No niin, ei tuplata varmaan. Ei varmaan tuplata. No niin, hienolta näyttää. Hyvin lähti käyntiin. No tää on varmaan S-tosta. No ei vittu. Tässä mun pitäis vaihtaa tää panosta. Antaa mennä. Okei. Pumppu. Jos on tässä joku neloset ja tää, niin... Nyt on vitoset mahdollista. No niin, ota nyt jompikumpi. Puski antaa mitään. Voi vittu, heti taas takaisin. Kolmoset. 2 parria. Mistä tää keskeltä? Noniin. Voi vittu, sun pitää antaa noin helvetin sen. Noniin. Onks meikä tuplaa vai? Antais vaan mennä. Katos just. Punkkua vastaan on vähän vaikea tuplailla. No älä. M. Noniin. Tuplaa. Tää mitä tuplasna. No sentään saatiin jotain taas. Hoho. Yhtä jokerikaan näkynyt taas kerran. Älä. Kumminkin se jokeri tulee sit semmosena kun ei tuu mitään. Noniin. Kerrankin vittu. No niin, tuli sen taas. Saa mä tuplaa. Joo. Oho. Aika hyvä silleen. Siitä lähdetään suoraan. Vittu, kun antaa väriä ei oo mitään siellä. Vitu hyvä päästä suoraan. Nyt jotain. S. No niin, kun on tuplas. Nyt lähtee. Voi vittu. Voi helvetti, kun ei voi antaa mitään. No niin. Tosta. No niin. Ainoa se. Noniin. Tosta. Ota talteen. Oi sori. Mistä? Se saa päättää. Ei vittu millään. Melkein väriä. Pelivarauksia. No joo. Pakko. No niin, putona. Värisuorassa 75 € nyt. Kyllä kelpaa. Nyt menee taas vähän häviön puolelle. Ihan vitusti. Tässä. Oli taas. Maija. Ei jumalauta. Kerran antoi tai ei siellä mitään. Ihan sama. Voi vittu, sitä on 13. Pari otta sinne koko ajan. Nyt tuplaa. Siis toi, mä otan mieluummin häviön kun tuon. Toi on niin persi. Kolmoset. No niin, 2 paria. Nyt se 12 €. Voi vittu. Tosta. Ei helvetti. Vittu sen menee. Siis vittu kerran antoi. 8. Ja vittu melkein. Toi 10 senttiä tuplataan päätyy. Pari. Näköjään saatit sen. Joo. Solista.